Tervetuloa Armon kalliolle. Minun nimeni on Petri Välimäki. Armon kalliolla ohjelmassa olemme nyt käsittelemässä tavattoman rikkaasti Jumalan seurakuntaa rohkaisevaa, ohjaavaa ja varustavaa Raamatun kokonaisuutta. Apostoli Paavalin kirjeitä korinttolaisille. Tämä on kokonaisuuden 29. jakso. Ja huomaathan, että myös nuo aikaisemmat jaksot näet, kun menet TV7 arkistoon, tv7.fi ja siellä arkki ja kirjoitat siihen Armon kalliolla. Viime kerralla aloitimme käsittelemään ensimmäisen korinttilaiskirjeen 12, 13 ja 14 luvun laajaa armolahjoihin ja hengelliseen palveluun liittyvää kokonaisuutta. Näimme, miten vahvasti Raamattu rohkaisee uskossa vastaanottamaan, elämään todeksi ja myös opettamaan tästä aiheesta. Jumala selvästikin tahtoo, että hänen seurakuntansa saa palvella rikkaasti ja monipuolisesti. Raamattu jopa sanoo, että Jumala on rikas antaja kaikille, jotka häntä avuksi huutavat. Ja Jeesus opettaa, että kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Eli me saamme todella oikein tietää, että kun me pyydämme, niin Jumala tahtoo antaa. Ja pyhän hengen vaikuttamista lahjoista on kysymys. Siksi yksi ensimmäisiä asioita onkin tämä, että me rukoilemme, anna isä, Jeesuksen nimessä ja sanan mukaan pyydämme. Anna pyhä henkesi, täytä meidät pyhällä hengellä. Ja tämäkin katsoja, joka juuri nyt kanssani tätä rukoilee. Anna Jumala pyhässä hengessä sinun voimasi hänen sydämeensä ja vahvista hänet ja meidät jokaisen kuulemaan ja vastaanottamaan sinun suuret lahjasi. Jeesuksen Kristuksen nimessä anomme tätä. Aamen. Ja yleensäkin, kun me lähestymme Raamattua ja kun me tutkimme hänen suuria rikkauksiaan, niin ystävä, se on hyvä tehdä rukoilleen. Ja ihan omin sanoin rukoilleen ja Jumala ymmärtää, mitä tarkoitat. Saat kantaa asiasi hänelle. Ja myös tähän liittyen. Toinen semmoinen vahva näkökulma, mikä näissä kirjeissä näkyy ja näissä teksteissä, Raamatun teksteissä, Jumalan sanassa näkyy, että paitsi rikkaasti ja monipuolisesti, niin samalla Jumalan sana ohjaa toimimaan tasapainoisesti ja sillä tavalla, että ei niin kuin epäjärjestyksen, vaan sillä tavalla, kun rauhan Jumala voi johdattaa. Ollaan kuuntelemassa hänen johdatustaan ja silloin siihen tulee myös sellainen terve koettelu ja arviointi ja hän haluaa, että me toimimme hengellisesti terveellä tavalla. Ja silloin kun kyse on todella Jumalan antamista lahjoista, niin yksi tuollainen aivan kaikkein perustavin lähtökohta ja hengellisistä lahjoista tai elämästä ylipäänsä, että on jotain todellista aitoa hengellisyyttä. Silloin kun se on Jumalasta, niin siellä tunnustetaan Jeesus Kristus Herrana. Jumalan armo hänessä on kristillisen uskon ytimessä. Ja sellainen hengellisyys, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta. Vaikka muuten kuulostaisi kuinka kauniilta, mutta jos siihen liittyy jotakin yliluonnollista tai hengellistä, voidaan kokea kaikenlaisia kokemuksia, mutta ei tunnusta Jeesusta, vaan ajaa jotain ihan muita oppeja tai nimiä tai muita asioita kuin elävää Jumalaa, niin semmoisessa yhteydessä kannattaa muistaa, että tämä ei ole nyt sitä, mitä Raamattu puhuu. Raamattu sanoo, että jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi, lihaan tulleeksi, on Jumalasta. Ja yksikään henki, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta. Hänessä meillä on yhteys elävään Jumalaan. Jeesus sanoi, ei kukaan tule isäntykö minulta kuin minun kautta. Mutta silloin kun me
hänen kauttaan haluamme tulla ja me yksinkertaisessa uskossa, lapsen kaltaisessa uskossa, Jeesuksen nimessä pyydämme Isää. Hän mielellään antaa meille sitä, mitä on hyvää ja olemme nähneet, että jopa rikkaasti. Hän haluaa antaa meille hyvää, enemmän kuin me tahdomme pyytää. Käytetään rohkeasti näitä valtavia mahdollisuuksia, joihin Jumalan sana meitä ohjaa. Mikä ihana lahja ja lukuisat lahjat meille onkaan Jeesuksessa annettu. Ja siltä tosi perustukselta käsin me saamme sitten monipuolisesti palvella. Siihen liittyy seuraavat jakeemme. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 12. luvun jakeet 4-7. Armolahjat ovat moninaiset, mutta henki on sama. Ja seurakuntavirat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Ja voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki kaikissa vaikuttaa, on sama. Mutta kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Tässä huomaamme aivan aluksi kolme keskeisen tärkeää palveluun liittyvää näkökulmaa. Puhutaan armolahjoista, seurakuntaviroista, eli palvelutehtävistä ja voimavaikutuksista. Sitten kun näitä kuvataan, armolahjoihin liittyy vahvistus, mutta henki on sama. Palvelutehtäviin ilmaus, Herra on sama. Ja voimavaikutuksiin tarkennus, Jumala, joka kaikki kaikissa vaikuttaa, on sama. Tässäkin voimme nähdä myös kolmiyhteisen Jumalan rikasta ja voimallista itseilmoitusta. Kristillisessä uskossa me uskomme kolmiyhteiseen Jumalaan, joka näin vaikuttaa myös seurakunnassa rikkaasti ja monipuolisesti, myös näiden hengellisten lahjojen kautta. Meillä on yksi Jumala ja hän on kolmiyhteinen, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Näin saamme tämän Raamatun perusteella uskoa ja me näemme, että myös tässä on koko kolminaisuus mukana, koska kyse on Jumalan lahjoista. Armolahjoissa on myös erityisellä tavalla painotus Jumalan hengen jakamissa lahjoissa. Kullekin palvelijalle oman ainutlaatuisen kutsumuksensa mukaan. Hän antaa ja ihminen, joka löytää lahjansa, voi palvella juuri hänelle aidolla ja luontevalla tavalla. Ja juuri siihen meidät on itse asiassa tarkoitettukin. Kun apostoli Paavali kirjoitti korinttilaiskirjettä, hän oli mitä ilmeisimmin silloin juuri Efesossa, josta käsin hän kirjoitti. Ja kun katsomme efesolaiskirjettä, niin hän kuvaa myöskin siellä tähän liittyen jotain hyvin, hyvin rikasta ja arvokasta ja hienoa. Toisen luvun jakeesta 8, jakeeseen 10. Sillä armosta te olette pelastetut. Uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Tai toinen käännös sanoo, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Eli ensin tässä muistutetaan, että pelastus on kokonaan armosta ja lahjaa. Se on Jeesuksen veren tähden, Jeesuksen sovitustyön tähden. Se on täytetty, meidän syntimme on sovitettu. Ja hänessä, uskon kautta häneen, ihminen saa pelastuksen armosta lahjana. Ja se ei ole teoista, ette tekojenne kautta, ette itsenne kautta, uskon kautta. Se on Jumalan lahja. Ja heti samalla sen jälkeen sitten muistutetaan, sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme.
Ja toinen käännös sanoo, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Ja huomaatko nyt, että ensinnäkin nyt puhutaan kyllä jotain meidänkin tekemisestä, hyviä töitä varten, että me niissä vaeltaisimme, tai joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Meidät on siis tarkoitettu tekemään hyvää. Nyt on tärkeää tarkata, mistä teoista nyt puhutaan ja mistä ei. Nyt nimittäin ei puhuta pelastusteoista. Juurihan edellinen jae sanoi, että pelastus ei ole teoista, vaan armosta, lahjaa. No mistä teoista sitten puhutaan? No nyt puhutaan jo armosta pelastetun ihmisen teoista. Se on siis armoa armon päälle. Että ensin hän armossaan pelastaa meidät Jeesuksen täytetyn työn tähden. Se on 100-prosenttisesti armoa. Mutta sitten hän rakastaa meitä niin paljon, että hän haluaa antaa meille itsessämme armahdetuille ihmisille mahdollisuuksia elää rikasta ja arvokasta elämää. Ja on sen tähden suorastaan valmistanut meille erilaisia mahdollisuuksia siihen. Ja se ihminen, joka alkaa elämään sitä todeksi, niin hän voi huomata, että hänen elämässään on tarkoitus ja mielekkyys. Ihminen ei saa sitä nimittäin ikinä itsekkyydestä, vaikka kuinka paljon hakisi. Koska meitä ei ole ketään tarkoitettu loputtomaan itsekkyyteen. Kun hän sen sijaan alkaa rakastamaan ja palvelemaan, hän huomaa, että hänen elämässään on tarkoitus ja mielekkyys. Huomaatko, luodut hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltä valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Kiitos Jumalalle hänen valtavasta armostaan. Todella ylenpalttisesta armostaan meitä kohtaan. Ja tähän kokonaisuuteen liittyy sitten armolahjat. Eli hän antaa vielä ja jokaiselle on tarkoitettu. Raamattu monessa kohtaa kertoo siitä, että hän on jokaiselle tarkoittanut. Ja ne lahjat on armosta myös. Niitä ei saada meidän ansioittemme tähden, vaan Jumala antaa, koska hän rakastaa meitä ja haluaa auttaa meitä rikkaaseen ja arvokkaaseen elämään. Ja samalla on tärkeää huomata, että kun se voi tällä tavalla yksilölle olla hyvin tärkeää, että hän alkaa löytää omia palvelutehtäviä, on mahdollisuus palvella tehokkaasti, kun ei tarvitse keskittyä kaikkeen sellaiseen, mihin ei ole saanut lahjoja, vaan alkaa huomata ja nähdä ja arvostaa niitä, mihin on saanut. Ja huomaa, että tuleekin onnistumisia ja tässähän onkin siunaus mukana. Koska se on sitä, mihin Jumala on valmistanut, niin näin tapahtuu. Ja nyt ei ole kysymys suurellisuudesta tai pienuudesta, vaan siitä, vaikka se olisi kuinka pieneltäkin tuntuva, kun se on Jumalan sinulle tarkoittama mahdollisuus, silloin se on todella arvokas. Ja siinä on siunaus. Ja se jokaisella on yksilöllisesti omansa. Ja samalla, kun se voi olla yksilölle tällä tavalla valtavan rikas, niin tämä meidän kohtamme vahvasti myös viittaa siihen, että on kyse samalla Jumalan seurakunnan toiminnasta, jonka Herra on Jeesus Kristus. Ja hän on pää ja me olemme jäseniä. Ei ole siis pelkkää sellaista niin kuin maailman yksilöindividualismia, missä ihminen vaan toteuttaa itseään, vaan meidän on hyvin tärkeää pyytää Jumalan johdatusta, rukoilla Jeesuksen johdatusta, kysyä Herra, mikä on se tapa, miten minä voin palvella Jumalan valtakuntaa omalta osaltani. Ja jokaisella on oma tärkeä paikkansa tässä palvelussa, niin kuin me luimme ja kuulimme. Ja kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Ja hän on hyvä paimen, hän mielellään johdattaa meitä. Minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoilleen, hän sanoo. Eli me kuljetaan rukoilleen ja me pyydetään hänen johdatustaan. Niin me saadaan luottaa, että hän johdattaa. Jeesus sanoo, minun lampani kuulevat minun ääneni ja minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Ja myös niin hän sanoo, kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa sitä, mikä hyvää on niille, jotka sitä häneltä anovat. Eli huomaat, että kun meidän sydämessämme on mitä haluaa, että me tahdomme pyytää, niin hänelle ei ole ollenkaan niin kuin vastentahtoista vastata. Hän haluaa sinulle hyvää, hän haluaa minulle hyvää, hän haluaa meille hyvää. Me saamme luottaa ja uskoa siihen.
Ja siinä johdatuksessa häntä kuunnellen, kun me palvelemme ja käytämme lahjoja, siinä on aivan erityinen siunaus. Ja nyt tässäkin hetkessä me saamme yhdessä oikein niin kuin pysähtyä rukoilemaan juuri tätä, että paitsi sen katsojan puolesta, joka ei ole vielä rukoillut Jeesusta elämäänsä, sydämeensä, herrakseen ja vapahtajakseen, niin Jumala rakastaa myös sinua ja tahtoo antaa sinulle tuon valtavan lahjan, että sinäkin saat tulla osalliseksi sekä Jumalan armosta ja pelastuksesta, syntiä anteeksiantamuksesta, että myöskin siitä, että elävä Jumala, Jeesus itse asuu pyhässä hengessä sinun sydämessäsi ja monet hänen lahjansa ovat myös sinua varten tarkoitettu ja saat elää todeksi niitä. Samaten sen puolesta, joka on jo Jeesuksessa ja pelastunut, mutta haluaa Jumalan vahvistusta elämäänsä. Saada oppia kuulemaan häntä ja vahvistusta siinä niissä lahjoissa, jotka Jumala on juuri itselle antanut. Rukoillaan nyt näitä asioita yhdessä. Rukoile tässä mukana ja rukoillaan kaikki yhdessä, vaikka näin. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että Jeesuksen ristin veren ja ruumiin uhrin tähden me saamme tässä hetkessä tulla armoistuimelle Jumalan rakastavien kasvojen eteen. Me rukoilemme sinua, Isä, Jeesuksen nimessä. Anna pyhä henkesi. Tule Jeesus pyhässä hengessä ja täytä oikein meidät. Herra, sinä näet tämän ystävän, joka tällä hetkellä tahtoo kutsua sinua omaksi herraksi ja vapahtajaksi. Ja pyytää, että annat hänen syntinsä anteeksi. Me yhdessä kaikki yhdymme tähän ja pyydämme. Tule. Kiitos Jeesus, että sinä olet jo tullut hänen elämäänsä. Ja ystävä Jeesuksen nimessä ja veressä saat todellakin uskoa. Kaikki sinun syntisi on annettu anteeksi. Kiitos Jeesus, että hän ja jokainen meistä saamme myös yhtyä rukoukseen, että opeta meitä tuntemaan sinua, kuulemaan sinun äänesi. Ja Herra, vahvista jokaista niissä lahjoissa, jotka sinä olet juuri hänelle valmista. Ota pois sellainen väärä riittämättömyyden tunne, että hän voi alkaa nähdä ja rohkaistua niissä, iloita siitä ja ei vähättele itseään eikä sinun antamia lahjoja. Jumala, minä pyydän ihan semmoista parantavaa kosketusta haavoittuneeseen sisimpään ja mieleen ja sydämeen tässä. Paranna Jeesus, vahvista ja rohkaista. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi, nyt, aina ja iankaikkisesti. Aamen. On suuri etuoikeus, ystävä, että me saamme elää armosta ja on suuri Jumalan armo myös se, että me saamme välittää armoa. Siinä tarvitaan meitä kaikkia. Jos sinä tahdot osallistua Armon kalliolla ohjelmien tekoon, niin voit tehdä sen osoittamalla tukesi ruudulla näkyvälle numerolle, jolloin annat noin 12 euron lahjoituksen. Taikka sitten voit ruudulla näkyvälle pankkitilille viitteen kanssa laittaa, tai antaa nettilahjoituksen tai tekstiviestin. Iso kiitos tuestasi yhteiseen palveluun.